tervetuloa taas kaikki. Ja nytten me yritetään vetää kränny taas 10 minuutissa. Oho. Viime ennätys oli... mitä se olikaan? Mitä se olikaan? En kyllä enää oikein muista. 13. 13 minaa. Viime ennätys ja... Nyt lähtee sitten uutta ennätyksen tönkää. No niin. Sitten tuolta nopea. No ja sitten siitä niin. Noin. Tää on muuten W-homma. Tää on muuten W. Ai niin ääneen vähän pidemmällä. Kovemmalla siis. Ei ehkä tarvii. Pistetään tohon. Noin. Homma. Menee. I'm hungry. No niin, hyvä. Toi on muuten hyvä. Boatkei toi oli hyvä. Toi oli muuten hyvä. Ei oo mitään. Handfeel en tarvii. En tarvii mitään. Eikö täällä oikeesti ollut mitään? No tässä nyt et pakolla on, täällä on joku. Ei oo mitään. Täällä on pakosti joku. En tarvii. Hele. Miten täällä on spark? Ei. Nyt. Mä en tuu pääsee 10 minuutissa, koska täällä ei ole oikeesti mitään. Hei. Safa käy. Mä voisin kyllä viiä. Ai. Okei. Menee ihan hyvin. Ei, miten toi teki tolleen? Okei, bensa on tossa. Moi! Ja ei muuta. Ratti voisi olla kyllä. Äläpä pappa nyt säikyttele ihan oikeesti. Joo, ratti oli täällä. Okei, nyt menee ihan hyvin jopa sittenkin. Bensa oli suihkussa. Mitä muuta? Meillä on jo Siis ei jumaa! Onko meillä oikeesti jo kaikki muut paitsi sitten se yksi avain vaan? Pakko mennä kahtoon ihan oikeesti. Ei voi olla totta. Ei voi olla oikeesti totta. Meillä on kaikki muut paitsi se yksi avain. Me tarvitaan nää sininen avain. Toi oli muuten paha. No ei se ollutkaan itse asiassa paha. Voin tuottaa bensakannu tonne huoneeseen ja sitten pistää vaan mummo sinne, niin se kuolee silleen jännästi siihen. No niin, joo. Tästä voi oikeesti tulla ennätys. Me pitää viedä bensa vai jonnekin tonne vähän kauemmas. Heitetään bensa tänne. Mummu tulee kattoo. Mene nyt nopeampaa mummu, tässä menee aikaa vaan. Eikä mä aloitettu tää video jossain. Jälli!
Ahaa, kyllä! Nopea käydään heittää toi sparkluki sinne. Sitten me tarvitaan, oiskohan legit ylhäällä jopa. Me voitais saada, jos se ois sillä yhdellä jätkällä, kuka on siellä kaapissa. Jos se ois siellä, niin se olisi ihan todella hyvä. Tai sitten sorkkarauta olisi toinen, mikä sieltä voisi tulla. Sitten me saatais me saatais sitten noin 2 boksia auki, se voisi olla siellä sitten. Mut käydään nyt aukaise täältä. Eka nyt sitten tämä ovi. Ois se tuplavä, jos se ois niinku tässäkin se avain, mutta ei ollu. Miksi se ois siinä? No, minä sitä tiedä. Missäkö ne oli ne sakset? Oliko ne safeessa? Ei ollu safeessa. Reg. Tota mä en oo kattonutkaan vielä näköjään. Missä ne sakset oli? Oikein mä en muista. Alkaa tulee vähän kiirettä se, vaikka onkin enää joku 4 minaa kuitenkin, mutta siis sakset vaan pitäis löytää, et ei se muuten oo niin hankala. Eiku oliks sakset tuolla? Sakset taas olla tuolla muuten. Jos oli, niin se on hyvä. Se ei oo tuolla sitä avainta. Ei se varmaan kyllä täälläkään, ei sillä oo spawn pointtia tänne. On siinä helikopterimanuaali. Noin. Okei, hän on justiinsa siellä. Jos se ei oo tuolla ylhäällä, niin sitten se on siellä. Justiinsa siellä, missä mummo on tällä hetkellä. Toivotaan, että se on täällä, niin päästään nopeasti pois. Jos on tässä, niin tää peli on läpi. Ei ollu, mitä helkkari. Se on sitten vissi siellä. Just siellä. Tässä kyllä menee aika. Ei se French edes ollut niin kaukana kyllä. Että voisiko se kyllä käydä hakemassa. Hei. Sieltä tulee mummo. Nyt käydään nopeasti tuo ranch tonne, että saadaan jotain aikaiseksi. Voisin vielä ehkä parantaa tätä mun aikaa, mutta kun tää on nyt vähän tämmönen, että tää mahtavi olla. Mahtaa olla mitä on, mutta juu. Nyt lähtee vedet. Mä käyn vaan hakee täältä tää ase ja... Joo, mä tuun. Hei, tuu tänne, Sorkkaralla. Jos se on täällä, niin tää saa ostaa aikaa aika paljon. Hitto. Äkkiä ylös. Apua. Ei muuten mennäkään. Hitto. On edelleen tossa. I'm hungry. Joo. Hei, mä ei oo. Okei, se on siinä. Nyt nopeasti vaan alas. Nyt nopeasti vaan alas. Hitto. Ai, mummo tulee tuolta. Okei, toi on hyvä. Me päästään niin nopeasti nyt alas täältä vaan. Nyt vaan alas. 10 minuuttia on mennyt, mutta ihan sama.
äkkiä vaan vene avain. Ei vittiä mummoa! Joo, mummo sä... Tapaa mut nyt tähän vielä. Vitsi kun toi yksi pitää kolahtaa tuolla. Meillä on vielä... Me ollaan saatu tää jo läpi, mutta kun toi Kusimummo nyt tulee tänne väkisin, mä haluaisin ampua sitä. Tappaa sitä koko peli ajan vaan, se olisi niin mukavaa, kaikki tykkää siitä. Menee. Mä lähden menee täältä, ei kukaan halua. Kukaan ei halua nähdä. Ei kukaan halua nähdä tämmöstä naamaa, et niinku... Kyllä mä täältä ite äsken lähtisin vaan menee. Noniin, 10,5 minuuttia. Oliko 10,5 minuuttia? Taisi olla 10,5 minuuttia. Yes. Hyvä. Joo, kiitti vaan kaikille ja saas seuraava video nähdään. En tiedä miten nopeasti mä saan sitten seuraavaksi, mutta nähdään joku toinen video. Morjens.